Tervetuloa taas tänne Värkkäyspajalle. Nyt ostuu uuden vuoden aatto, mutta en ajatellut juhlia uutta vuotta, vaan värkätä projektia. Ja nyt mulla pitäisi alkaa kassaamaan tämä jarrupenkin ohjauslaitteen piirilevy. Joo, ja nyt tehdään tämmöisen piirilevyn kassaaminen teoriassa niinkin yksinkertaista, että laitetaan nämä osat vaan tähän omille paikoille ja sitten kolovataan ne kiinni ja yritetään välttää ylimääräisiä oikosulkuja. Ja nyt tämä IGBT on tällainen niin sanottu läpivientikomponentti, eli tässä on tällaiset isot jalat, mitkä menee noista noihin reikiin. Ja tämmönen on ihan helppo kolovata kiinni. Mutta sitten mulla on tässä tää mikrokontrolleri, niin tämä onkin vähän edistyneempää kotelotekniikkaa. Eli tämä on tällainen niin sanottu pintaliitoskomponentti. Mulla on suuri osa noista komponenteista pintaliitoksia. Noissa ei ole mitään reikää, vaan siinä on vaan tollaset pädit, minkä päälle se kolovataan se osa. Ja nyt nämä pintaliitososat onkin sitten vähän hankalempia kolovata, kun ne on noin pieniä ja niissä on niin tihiä noita jalakoja. Tämän kontrollerin kotelotyyppi on TQFP48, eli tässä on yhteensä 48 jalakaa. Se koko on tommonen 7x7 milliä. Tuossa on vielä euron kolikko vertailukohaksi. Ja äkkiseltähän tuo vaikuttaa aika mahdottomalta, että miten se ikinä voi saada tuohon oikein kiinni. Mutta yllättävää kyllä noitakin pystyy ihan kohtuilla kolovaamaan kiinni. Siihen ei kyllä ihan pelkkä kolovi riitä, mutta ei siihen tarvita kuitenkaan mitään ydinlaboratorion tarvikkeitakaan. Minäpä nyt näytän, että millä tarvikkeella nuo saa juutettua kiinni. Eli mulla on tämmöiset terävät pinsetit. Nämä ei ole mitään Kiinan paskaa, vaan ne on Jenkkilästä tilattu digikeeltä. Ja sitten mulla on tällaista fluksia. Tämä on tinaa juoksuteainetta. Eli tätä kun käyttää tuon kolovaamisen yhteydessä, niin tämä saa sen tinaa juoksemaan niin kuin vesi, niin se tinaa immeytyy sitten sinne, mihin sen pitää. Sitten on tätä tinaa-sukkaa. Tällä saa korjattua oikosulkuja, jos tinaa menee väärään paikkaan. Sitten mulla on vielä tällaista juotospastaa, eli tämä on niinku tällaista tahana muodossa olevaa tinnaa. Ja sitten mulla on tämmönen juotosasema. Tässä on tämmönen pienikokoinen kuuma ilmapuhalli. Niin tämä on oikeastaan se kaikkein erikoisin työkalu, mitä tähän tarvii. Mutta tämäkään ei ole mikään kallis laite. Tämäkin on tietenkin Kiinan ihmemaasta. Ei varmaan maksanut jonkun 30. Ja nyt näitä pintaliitososia voi juottaa oikeastaan kahdella tavalla. Eli ensimmäinen tapa on se, että tämä fluksin avulla tinataan ne tällä normikolovilla. Ja sitten jos tulee oikosluukuja noiden pinnien väliin, niin sitten poistetaan ne tällä tinaasukalla. Mutta sitten paljon helpompi tapa on tällä tinaapastalla. Eli tätä pastaa laitetaan noihin pädien päälle ja sitten nämä osat ladotaan siihen ja sitten vaan kuumennetaan tällä puhaltimella, kunnes ne sullaa kiinni siihen. Ja sitten jos tulee taas oikosluukuja, niin sitten poistetaan ne tällä tinaasukalla ja tämä fluksi avulla. Ja tehdään nyt sillä helpommalla tavalla tämä. Eli ekana mä laitan tätä tinaapastaa näihin pädien päälle. Joo, nyt se tinaapasta on levitetty ja tässä vaiheessa se ei haittaa mitään, vaikka sitä pastaa menee niin tälleen vähän ympäriinsä noihin pädien päälle. Oikeastaan se onkin mahdotonta levittää siten, että sitä ei menisi noiden reunojen yli näiden pienempien pädien kohdalla. Ja aika huolimattomasti kyllä leviti, että vähempikin riittäisi. Ja sitten mun pitää alkaa latomaan näitä osia tähän. Ja tässä onkin nyt ehkä kaikista hittain vaihe, kun tässä on paljon näitä samannäköisiä osia. Tähän tulee vastuksia ja kondensaattoreita. Mun pitää erikseen kaivaa nämä kaikki pusseista ja sitten tarkistaa sitten koneelta siitä mun semaattikkipiirroksesta, että mikä tulee mihinkin. Siinä kestää älyttömän kauan siinä hommassa. Ja aloitetaan nyt tästä mikrokontrollerista. Ja nämähän pitää laittaa oikein päin ja yleensä näissä on aina merkitty mikä on ykköspinni. Tässä on tommonen pallo tuossa
niin se on kans merkattu tänne piirilevyyn. Joo, se on nyt siinä ja sitten mä katson silmämääräisesti, että nämä kaikki pinnit on kohdillaan. Tämä ei aivan justiinsa tarvi olla, koska sitten kun se tinaa sullaa, niin tässä tahanassa oleva fluksi tekee sen, että tämä piiri lähtee vähän niin kuin kellumaan sen tinan päällä ja sitten pintajännitys imaisee sen täysin kohdilleen näistä pinneistä. Tosi joskus huonolla tuurilla se imaisee sen väärään asentoon ja sitä joutuu sitten tökkimään. Mutta tällä tavalla tämä homma on kuitenkin täysin tehtävissä. Sitten tulee tämä voima-anturin konverteripiiri. Ja tämä malli on HX711. Yleensä näiden piirien päällä aina lukee se mallikoodi, mikä se on, mutta joskus niissä saattaa olla semmosia kryptisempiä koodeja, jotka pitää katsoa jostain valmistajan taulukosta, että mikä se on. Ja niin kuin näkyy, niin tässä on paljon harvemmassa nuo pinnit. En nyt muista mikä koteilutyyppi tämä on. Ja sitten mun pitäisi laittaa näitä muita osia, niin mun pitää katsoa täältä näistä piirilevysuunnittelutiedostoista, että tuossa on vastus R22. Sitten mun pitää penkoa se täältä semaatikissa. Tähänkin olisi varmaan joku ominaisuus, että se näyttää se automaattisesti. Tuolla on R22. Ja sitten mä oon merkannut tähän, että se pitää olla 47 kOhmia. Monesti nämä merkinnät saattaa olla kyllä mitä sattuu. Riippuu, että kuinka huolellinen se piirtäjä on ollut. Mutta kun näitä piirtelee, niin monesti tulee vain copy-pastetettua joka paikkaan tämä sama, niin tämä nyt mun pitää erikseen varmistaa vielä, että onko tää tuo 47K. Ja sitten mulla on tässä laatikollinen näitä osia, mitkä mä tilasin noiden piirilevyjen mukana. Täältä nyt sitten pitää penkua semmonen 47 kOhmin vastus. Joo, se oli sittenkin 20 kOhmin, mikä siihen pitää laittaa. Nämä vastukset, nämä on tämmösiä mukavan pieniä nämäkin. Ja tämä koteilotyyppi on 0805. Ja tää on vielä oikeasti iso. Tässä on 0402 vastuksia. Näistä ei meinaa oikein enää erottaa, että onko nämä hiekanjyviä vai mitä nuo. Mutta näitäkin pystyy näiden pinsettien avulla juottamaan, kun tarpeeksi harjoittelee. Sitten tulee tämmönen AD8212 virranmittausvahvistin. Ja tämä on nimekkään valmistaja Analog Devicein piiri ja taas maksaa jopa 5 €. Olisi kyllä ollut halvempiakin muuten, mutta nyt kun maailmalla on se sirupula, niin se näkyy jopa tämmöisten harrastajien hommissa. Eli sieltä ei tahtonut olla mitään piiriä varastossa, niin mun piti ottaa tämmönen kallis. Ja tätä piiriä käytetään virran mittaamiseen. Kun mä haluan mitata sitä virtaa paljon niistä käämeistä menee, niin tähän tulee 2 mittausvastusta ja sitten tämä piiri vahvistaa sen jännitehäviön niiden vastusten läpi ja sitten tämä mikropiiri pystyy mittaamaan sen tämän kautta. Joo, nyt olisi nämä kaikki pintaliitososat kiinni. Ja sitten käynnistetään tänne vaakaloksi täältä. Lämpötilasta on erilaisia mieltymyksiä eri harrastajilla, mutta ne on pistänyt semmonen 375. Tuo lämpötila ei ole kovin kriittinen, koska se riippuu myös paljon siitä, että kuinka lähellä pitää tuota puhallinta. Ja sitten otetaan tää puhallin ja mä aluksi tein sellaista esilämmitystä tästä vähän kauempaa ja sitten lopuksi tälleen läheltä sulatan nuo kiinni.
nyt on se sulatus tehty ja suuri osa meni ihan hyvin kiinni, mutta täällä sitten aina jotkut menee väärin. Eli tuolla on yksi vastus, mikä on vaan toisesta päästä tarttunut. Ja sitten tuolla on oikosluukuja tuolla tuo mikrokontrollerin jalakossa. Nyt mä otan tämän tavallisen kolovin ja sitten korjaan nuo ongelmat tällä. Sitten tässä puhaltimessa on tämmönen kapea kärki, niin tälläkin pystyy sulattaa irti noita ja laittaa uudestaan kiinni. Ja täällä on nyt tämmönen ärsyttävä ongelma, että nämä padit on vääränlaiset näille diodeille. Eli tää diodi on liian pitkä. Sitä ei saa tuohon oikein kiinni. Mutta tämä on ratkaistavissa siten, että mä vaan raaputan tästä tätä vihiriä suojakerrosta pois, niin siihen tulee semmonen kuparilääkkä, niin mä saan se sitten juotettua siihen kiinni. Nyt mä käytän tätä fluksia. En tiedä miten hyvin se tulee sinne videolle, mutta tätä kun laittaa tähän, niin se ensinnäkin pitää tuo osaan paikallaan, kun se on tuommoista tahaamia. Sitten ei tarvitse käyttää tätä kolovinkärkiä tuossa vieressä, niin sitten se imaisee sen tinaa sinne väliin. No sitten on tää mikrokontrolleri, niin tässä on noita oikosluukuja, niin mä vaan pistän tätä fluksia tähän ja sitten mä käyn läpi tuolla kolovinkäreillä nämä jalat. Yleensä jo silloin lähtee osa noista oikosluukoista pois ja sitten mä lopuksi otan sillä tinaasukalla ne loput oikosluut. No niin, nyt olisi korjattu nuo pintaliitosjuotokset. Tämä ainakin näyttäisi ihan okulta. Monesti tänne jää vielä piiloon joku oikosluuku tai sitten joku pinni ei ole kiinnittynyt. Ja niitä joutuu sitten metästää yleismittarilla, kun huomaa, että joku ei toimi. Ja sitten juotetaan nämä läpivientiosat. Ja näissä nyt ei ole kauheasti mitään kummosta. Komponentit vaan reikiin ja sitten juottaa ne tuolla kolovilla. Joo, nyt olisi aika lailla valmis tää piirilevy. Semmonen 3 tuntia meni kasatettama. Se on kyllä aina yhtä iso työmaa ja hirviä näprääminen. No, täältä pohjapuolelta mä nyt vahvistin näitä linjoja. Ja tässä on tällainen erillinen maajohto, niin se mahdollinen 50 amperia pääsee sitten helpommin kulkemaan tuosta. Tässä on se vaara, että jos näissä on liikaa vastusta, niin narpia sitten kuumenee nämä linjat tässä ja pallaa poikki. Ja tämä olisi voinut suunnitella paremminkin, koska tästä mä pystyin vahvistamaan noita, mutta sitten mulla on tuossa läpivienti, mistä se menee tuohon levyyn toiselle puolelle, niin sitä ei oikein pysty vahvistamaan. Ja mulla on siinä muutama tommonen läpivientireikä. Tuossa on joku 5 läpivientiä, mutta tarkemmin ajatellen olisi kannattanut tehdä vaikka 20. Niin se voi olla, että se tuosta kohti sitten kuumenee. Sitten näiden virtaliittimien pitäisi ainakin kestää. Mulla on kyllä isommat liittymät, mitä on ikinä nähnyt missään piirilevyys. Sitten tässä on tää IGBT, mikä ohjaa sitä virtaa. Ja tässä on tällainen iso diodi. Ja tämän diodi olisi nyt tarkoitus estää se EMF-piikki, mistä mä puhuin aikaisemmassa videossa. Eli kun se käämivirta katkii, niin sieltä tulee sellainen jännitepiikki. Ja se piikki muuten tuhoaa tämä IGBT. Mutta kun siinä on rinnalla tää diodi, niin tää diodi päästää sen jännitepiikin tavallaan kiertämään tyhjää. Se kiertää takaisin sinne virtalähteeseen. Ja periaatteessa tää on ihan yksinkertainen kytkentä, ja tämän pitäisi kyllä toimia, mutta mulla ei ole oikeastaan kokemusta tämmöisen virtalähteen suunnittelusta, minkä pitäisi kestää noin paljon virtaa. Ja mä nyt sanoisin, että tämän pitäisi kestää se 10 amperia helposti, mutta niin kuin siinä edellisessä videossa todettiin, niin todennäköisesti siihen jarruun pitää laittaa ainakin 30 tai ehkä jopa se 50 amperia, että se jarruttaa tarpeeksi. Ja en nyt sitten tiedä, että miten tämä kestää. Musta tuntuu, että se 30-40 amperia saattaa olla jo harmaalla alueella, mutta eihän se auta kuin kokeilla, ja jos ei toimi, niin sitten pitää parantaa. Ja sitten täällä on näitä sensoriliittimiä. Tähän tulee RPM eli moottorin kierrosluku. Tähän olisi tarkoitus tulla sellainen johto, mikä menee sytytystulupan ympärille, ja
Sitten sen pitäisi haistaa siitä se kierrosluku. Sitten on tää F-Sense eli Force Sensor ja tähän tulee se voima-anturi. Sitten tähän tulee se pyörintänopeusanturi sieltä rullalta ja sitten käämien lämpöanturi ja sitten ulkoilman lämpötila. Mä ajattelin, että tästä voi sitten aina ottaa talteen se ulkoilman lämpötila, missä se penkitys on tehty, niin kun se vaikuttaa aika paljon niihin tuloksiin, se ulkoilman lämpötila, niin saa sen aina talteen. Näihin tulee kans jäähdytyslevy. Ja tämänkin olisi voinut suunnitella paremmin, kun tässä ei ole nyt kovin paljon tilaa. Tähän olisi pitänyt tehdä jotkut kiinnitysreijät sille jäähdytyslevylle. Mutta kyllä mä tähän jonkun levy saan patentoitu. Ja seuraavaksi tähän pitäisi kytkeä sähköt ja mitata täältä, että tänne tulee oikeat jännitteet eri paikkoihin. Ja sitten sen jälkeen voidaan alkaa ohjelmoimaan tätä mikrokontrolleria. Nyt se ei osaa tehdä yhtikäs mitään, kun se on vaan zombi nyt. Eli se muisti on tyhjä. Ja mun pitää tässä koneella vääntää se koodi ja sitten se ajetaan sinne piirille tällaisella ohjelmointilaitteella. Ja tämä minun piiri on nyt tämmönen ST Microelectronicsin STM32F0-sarjan piiri. Ja näitä on eri versioita näitä piirejä. Mulla taitaa olla tää 8. Muistaakseni se meinasi, että siinä on 8 kiloa tuo ohjelmamuistia. Ja tässä nyt on näitä speksejä, että mihin kaikkeen tää pystyy. Mutta nämä nyt on tämmöistä nörttijargonia, että näitä nyt on turha alkaa selittelee sen kummemmin. Ja näitä on kymmenittäin erilaisia näitä valmistajia näille piireille. Kaikilla on omat piirit ja sitten niihin yleensä tarvii se valmistaja omaan tämä ohjelmointilaitteen. Tämä on tämmönen ST-Link V3. Tämä maksaa jonkun 30 muistaakseni digikäystä. Sen verran voisi selittää tästä, että tämähän on 32-bittinen ARM-prosessori. Tavallaan tämä on sama osa mitä Arduinossakin on tällainen kontrolleri, mutta se ei ole 32-bittinen, vaan se on sellainen 8-bittinen AVR, joka on tavallaan paljon vanhempaa arkkitehtuuria ja tämä on paljon tehokkaampi tämä ARMi 32-bittinen. Ja tämä on oikeastaan sukua kännykkäprosessoreille, eli nykyään kaikissa puhelimissa on tommonen ARM-suoritin, mutta tämä on tämmönen ihan lilliputtimalli verrattuna niihin kännykäsuorittimiin. Tämä on huomattavasti nopeampi ja tässä on paljon enemmän muistia mitä siinä Arduinon prosessorissa. Mutta käytännössä tämän jarrupenkkilaitteen kannalta niin tämän pystyisi aivan yhtä hyvin tekemään myös sillä Arduinolla, koska tässä ei niin vaativia toimintoja tarvi olla. Joo, ja miksi mä en tee tätä sillä Arduinolla? No, enpä tiedä. Se olisi liian helppo. Ja ekana mä mitään, että nämä ei ole ainakaan oikosluussa nämä syöttöjännitteen navat. Joo, ei ole oikosluussa. Ja sitten laitetaan täältä 12 volttia. Sitten kytketään jännite ja katsotaan nouseeko savu. Tämä on aina jännittävää, kun ei ole ensimmäinen kerta, kun tässä vaiheessa nousee savu. Ei ainakaan vielä nousu. Joo, ja seuraavaksi mä mittaan, että tuleeko tänne nyt oikeaan paikkaan oikeat jännitteet. Mä katson tästä piirilevyykuvasta, että mihin ne pitäisi tulla. Eli tähän pitäisi tulla syöttö. Sieltä hitsikoneelta tässä lukee 72 volttia, kun jossain vaiheessa mä ajattelin, että tämä voisi toimia jollain 70 volttisella virtalähteellä. Mutta tähän pitäisi pystyä laittamaan 12-70 suunnilleen. Joo, siellä on 12. Sitten tänne pitäisi tulla kans 12. Mutta sinne ei tuu. Eli jotakin on pielessä. Joo, eli tässä on vähän niinku tää pääjännitteen syöttökaavio. Tähän nyt tuli se 12 volttia. Mutta sitten jostain syystä tää regulaattoripiiri ei päästä tästä läpi. Tänne ei tuu tuota 12 volttia. Ja tämä on nyt tällainen hakkuriregulaattori. Tänne pystyy tulemaan tuohon 70 volttiin asti ja se alentaa sen 12. Mutta nyt tässä voi olla vikaa se, että tämä ei lähde käyntiin tämä hakkuriregulaattori. Tässä on heti ongelma, koska
jos mä syötän tänne 12, niin eihän se välttämättä toimikaan, kun tännekin pitää tulla 12 ja tähän välille tulee sitten vastusta. Tai tälle pitäisi olla joku vähimmäisjännite luultavasti tälle regulaattorille. Ja minä nyt en saa tuosta mun virtalähteestä enempää kuin 12. Elikkä vähän tämmöinen aivopiirru nyt on käynyt taas tässä suunnittelussa. Eli jos tää syöttöjännite on liian matala, niin se ei luultavasti toimi. Sillä hitsikonneillahan se oli 11 volttia sillä ykkösasennolla ja sillä nelosella oli jotakin 16 volttia, eli sillä se saattaisi justiin toimia. Mutta sitten kun katsotaan tätä regulaattorin datalehtiä, niin täällä sanotaan, että 7-85 volttia input voltage, niin kyllä sen pitäisi toimia. Tuolla saattaa olla joku irti, mutta en ainakaan silmällä hoksannut, että olisi ollut mitään irti. Sitten toinen epäilys on, että tuossa regulaattorissa on tämmönen on-off-pinni. Eli tähän pitää tulla jännite, että se lähtee päälle. Sitten täällä on enable control ja 1,2 volttia thresholdi. Eli tuohon EN-pinniin pitää tulla 1,2 volttia, että se lähtee päälle. Ja nyt mä oon näköjään jostain kattonut mallia, että taisin katsoa täältä. Täällä on joku esimerkkikytkentä. Mulla on siinä tommonen jännitteen jakaja tässä EN-pinnissä. Mitatanpa paljonko tuohon tulee nyt. Eli sinne tulee 1,12. Eli sehän ei riitä, kun pitäisi olla se 1,2. Eli tuossa nyt voisi mahdollisesti olla vika. Ja jos se on tuo, niin tuo löytyy yllättävänkin helposti. Eli nyt mä vaihan toisen näistä vastuksista. Mä pistän tähän isomman, niin silloin se jännitteen jako muuttuu. Ja tää nousee tää jännite tässä. Olisiko se 10-kiloinen tuohon? Testataanpa nyt. No nyt siellä on 11 volttia. Ja tuolla on nyt 2 volttia siellä EN-pinnissä. Ja tuossa on nyt 11, vaikka tuolta virtalähteestä tulee 12, niin siinä on pieni häviö sen regulaattorin läpi. Ja sitten katsotaan, että tuleeko 3,3 volttia. Pitäisi tulla tuohon. No sehän tulee. Ja sitten täällä pitäisi olla vielä 5 volttia. 5 löytyy. Joo, sitten kytketään tää ohjelmointilaite. Ja tässä kontrollerissa on tietyt pinnit, mistä se ohjelma ajetaan sinne sisään. Mulla on tässä tällainen lista, mistä näkee, mitä pinnejä siinä on ja mikä on sen pinnin käyttötarkoitus. Ja ne ohjelmointipinnit on tämä SVDIO ja SV-klokki. Ja sitten niiden pinnien loogiset nimet on PA13 ja 14. Mutta sitten riippuen sitten piirin paketista, niin se voi olla joku eri pinni. Niin mulla on tää LQFP48, niin silloin on pinnit 34 ja 37. Ja täällä kytkentäkaaviossa, niin tuossahan ne on. Ja sitten mulla on tämmönen piikkirima, mihin ne on kytketty. No se on tuossa noin. Sitten mä teen tällaisen adapterin, millä se saa tuohon helposti. Ja täällä näkyy nuo vastaavat. Eli se SV-klokki ja SVIO. Sitten pitää kytkeä myös 3 voltin linja ja resetti ja maa. Sinne syttyy nyt ledi, mutta se tarkoittaa vasta, että siellä on sähköä. En vielä tiedä toimiko tuo. Juu, sitten aukastaa tää ST-sovellus ja täältä painamme connect ja sinnehän tuli jotakin, että successful read. Tuolla näkyy, että device on tuo F0-sarja MCU. Eli sehän toimi. Tai se sai yhteyden tuonne. Yleensä tässä vaiheessa sitä yhteyttä ei saa ja siellä on joku kylmäjuotos tai joku muu ongelma ja siinä menee tuntikausia selvittää, että missä se vika on. Ja joskus mulla on tämäkin reistailu. Se on saattanut olla 2-3 päivän taistelu, että se on saanut toimimaan, niin nyt voi olla tyytyväinen. No niin, ja nyt tuonne pitäisi alkaa tekemään sitä koodia. Ja nyt mulla on semmonen iso ongelma, että miten mä selittäisin sen mahdollisimman ymmärrettävästi.
tää koodaaminen on nyt semmonen juttu, että se on hyvin vaikea selittää lyhyesti, koska siinä on niin monta eri osa-aluetta ja niistä pitäisi kaikista tietää vähän jotakin, niin sitten siinä tavallaan ne palaset loksahtaa kohdalleen. Mutta jos minä jotakin yrittäisin selittää, enkä vaan ala tähän näpyttele ja sitten painan nappia ja sanoa, että no niin, nyt se toimii. Eli nyt kyse on periaatteessa siitä, että mä teen tuolle aivopiirille toimintaohjeet. Ekana se koodi kirjoitetaan tänne jollain ihmisen ymmärtämällä ohjelmointikielellä. Niitähän on useita niitä kieliä ja tässä tapauksessa mä nyt käytän C-kieltä, koska C-kieli soveltuu täydellisesti tämmöisten mikropiirien ohjelmointiin. Sitten kun se koodi on väännetty, niin sitten se pitää kääntää jollain tietyllä ohjelmalla. Se käännetään konekieliseksi. Sitten se konekieli riippuu tästä tämän mikropiirin arkkitehtuurista, että miten se on suunniteltu. Täällä mun läppärin sisällä on Intelin prosessori, niin tämä ei pystyisi ajamaan samaa ohjelmaa, mitä tämä ARM-prosessori. No siinä oli semmonen hyvin ylätasoinen selitys, että mitä siinä tapahtuu. Mutta mistä ihmeestä mä sitten tiedän, että mitä mun pitää tänne kirjoittaa. Eli mulla on tässä tää koodieditori ja mä käytän tätä Eclipseä. Sitten mä oon täältä tehnyt uuden projektin. Ja mulla on siinä projektissa nyt vasta yksi kooditiedosto. Se on main.c. Tuo main.c on semmonen perus, mikä tehdään ensimmäisenä. Ja nyt tämmöisen tietokoneen ihmeellisyys on siinä, että se voi tehdä asioita älyttömän nopeasti. Se voi silmänräppäyksessä tuhansia kertoja tarkistaa jonkun asian ja sitten sen perusteella tehdä jotakin. Ja nyt se mitä tänne koodiin kirjoitetaan, niin yleensä tänne kirjoitetaan semmosia tietynlaisia pätkiä, joita se tietokone toistaa aina vaan. Yleisesti kun katsotaan tämmöistä koodia, niin se etenee ylhäältä alaspäin ja sitten se saattaa hyppiä siellä eestakaisin. Ja nyt mä haluan tehdä tähän semmoisen pääluupin, missä se alkaa ensimmäisenä pyörimään ja sitten se alkaa toistamaan sitä, mitä siinä pääluupissa on. Ja nyt tähän C-koodin tehdään aina ekana tämmönen int main. Tämä on sellainen pääfunktio, tuo kontrolleri saa virrat, niin se resetoi itsensä ja sitten sen jälkeen se hyppää ensimmäisenä tähän main-nimiseen funktioon. Ja nyt mä haluan tehdä semmoisen niin sanotun loopin, missä se pyörii ja tehdään file-loopi. Eli tähän sanotaan, että file ja sitten sulukuihin laitetaan ehto, että milloin se lakkaa pyörimästä siinä loopissa. Ja sitten kun tähän vaan laitetaan 1, niin tämä tarkoittaa, että niin kauan kuin 1 on yhtä kuin 1, niin kauan pyörittäisi se loopissa. Nyt tässä on tällainen ikiluuppi. Kun se starttaa, niin se menee sinne ja sitten se pyörii tässä ikänsä, kunnes se sammutetaan. Mutta nyt tässä ei ole mitään, niin eihän se tietenkään tee mitään. Ja nyt mä haluaisin ekana vilikuttaa jotakin lediä tuossa. Mulla on tuolla 2 lediä, niin kokeillaan ensin laittaa ne vilikumaan. Ja nyt mä katson taas tältä semaatikista, että mihin pinniin mä oon kytkenyt sen ledi. Tässä on 1 ledi, niin se menee tuohon PP13. Sitten mulla on tässä tää mikrokontrollerien ohjelmointimanuaali. Tämä on tämmönen hirviä dokumentti, jossa on selitetty kaikki mahdollinen, että miten tuota ohjelmoidaan. Ja nyt se pihivi on siinä, että täällä on sanottu, että mitä mun pitää kirjoittaa siihen koodiin, että mä saan semmoisen 1 pinnin päälle tai pois. Eli mitä mun pitää kirjoittaa, että se antaa 0 tähän PP13 tai sitten 1. Ja nyt tää ledi on kytketty sille, että se saa täältä jännitettä ja virta kulkee tähän suuntaan, se kulkee tänne mikrokontrolleriin, niin silloin tämä pitää laittaa 0, niin silloin se ledi syttyy. Jos tämän laittaisi 1, niin sitten se olisi, ei olisi jänniteeroa. Tähän tulisi 3 volttia täältä piiristä ja sitten täältä tulee kans 3 volttia täältä jänniteväylästä. Eli mun pitää saada 0 tuo PP13. Sitten mä katson täältä General Purpose IO. Kaiken A ja O on rekisterit. Eli se meinaa sitä, että täällä piirin sisällä on sellaisia muistipaikkoja, tämmöisiä 32 bittiä leveitä muistipaikkoja. Tässä on 32 tällaista bittiä. Sitten kun mä tuossa koodissa mä kerron siihen tämän muistipaikan osoitteen ja sitten sanoo siihen, että mikä arvo sinne laitetaan, niin mä saan jonkun näistä 1 tai 0 tai sitten vaikka kaikki 1. Eli näihin rekistereihin kirjoittamalla mä pystyn ohjaamaan noita pinnejä. Mutta nyt täällä on aika paljon näitä. Täällä on tämmönen port mode register.
Sitten on output type, output speed, pull up, pull down ja input data, kaikenlaista. Ja se vaatii monesti paljon perehtymistä, että miten tällaista ohjataan, että mistä mä tiedän, että mitä mun pitää laittaa tänne moodirekisteriin ja pitääkö mun säätää tätä output speed rekisteriä. Mutta näihin löytyy netistä ohjeita ja oikeastaan kokeilemalla minä olen näitä itse opetellut. Ja nyt kun mä haluan ohjata sillä pinnillä jotakin, niin silloin se pitää laittaa output mode. Eli mun pitää laittaa se tähän. Eli mun pitää laittaa täältä tää General Purpose Output Mode päälle. Ja nyt kun se oli se PP13 se pinni, niin mun pitää säätää tätä Mode R13 osaa tästä. Siihen kuuluu 2 bittiä ja tuossa lukee, että 01. Niin mun pitää laittaa tuo 0 ja tuo 1. Silloin se menee siihen output mode. Ja sitten täällä on tällainen port bit set reset rekisteri. Tällä pystyy säätämään se 1 tai 0 sinne. Eli täällä on PR13 bit reset 13, niin kun mä tuohon väännän 1, niin silloin sen pitäisi mennä 0. Eli se bit reset tarkoittaa, että se menee 0 ja bit set tarkoittaa 1. PR port X reset bit Y. Ja Y on joku pinninumero. Sitten kun laittaa 1, niin se resetoi, eli muuttaa 0 se. Ja seuraavaksi mun pitäisi tietää tämä rekisteriosoite, että mä voin kirjoittaa se sinne koodiin. Se osoite on tämmönen 8-numeroinen heksadesimaaliluku. Ja se on se aikamoista kuruhommaa, jos mä alkaisin näillä numeroilla osoittamaan niitä. Niin sitä varten on tehty sellaiset ajurikirjastot, että mä voin vähän selvämmällä kielellä kirjoittaa siihen koodiin, että mä haluan säätää tätä PSRR-rekisteriä. Ja nyt, että mä saan ne kirjastot käyttöön, niin mä oon ladannut ne netistä ja sitten mä oon lisännyt ne tähän mun projektiin. Mä en nyt olla selittää, että miten se tehdään. Sitten kun mä oon kirjoittanut tähän koodiin tämä include, täältä se lisää nyt mukaan tämmösen GPIO-kirjasto. Joo, eli ekana mä koodaan tähän se output-moodi siihen pinniin. Ja nyt mä sanon tähän ensin, että GPIOB. Ja sitten tässä piirissä on erilaisia näitä porttiryhmiä. Tuossa on PB ja sitten PA ja joissakin on PC ja PD ja niin edelleen. Ja nyt mä haluan käyttää tätä P-ryhmää. Niin tuonne tulee tuo P. Ja sitten tähän tulee nuuli. Ja nyt kun mä oon asentanut sen kirjaston, niin tää osaa heti ehdottaa näitä eri rekistereitä. Ja nyt mun pitää säätää tätä mode-rekisteriä. Ja sitten tulee pystyviiva ja yhtä kuin merkki. Ja nyt mä sanon tähän, että minkä arvon mä haluan kirjoittaa sinne tuohon rekisteriin. Ja mä haluan 1, mutta se pitää laittaa tietylle kohdalle. Niin sitä shiftataan vasemmalle. Eli nyt kun mun piti säätää tätä Mode R3 tuosta ja mun pitää laittaa tämä bitti 1, niin se on tuo 26. Niin mä laitan tuohon 26. Ja sitten laitetaan se LED päälle. PSRR. Ja se on tuo 29. No niin, siinä on nyt koodia. Katsotaanpa toimiiko se tuolla. Sitten mä käynnistän täältä sen käännöksen, että se kääntää tuon konekielelle, jota se mikropiiri iloisesti ymmärtää. Ja tuonne tuli nyt, että Finished Building. Ja sitten täältä käynnistetään tuo ohjelmointilaite, että se ajaa sen koodi sinne. Ja pallaako ledi? No eipä kyllä pala. Eli jotakin on pielessä. Joo, eli siihen piti lisätä tämmöiset systeemialustukset. Ja nämä on määritetty siinä kirjastossa. Minä en nyt nousta ala enempää selittää. Mutta kokeilenpa nytten, toimisiko se. Niin, nyt tehdään sillä pallaa ledi. Eli toimii. Mutta nyt mä haluaisin saada sen ledin vilkkumaan. Eli mun pitää laittaa tähän, että se laittaa sen ledin eka päälle. Sitten odottaa vähän aikaa, sitten laittaa sen pois päältä. Ja sitten taas odottaa. Ja sitten toistaa sitä. Siirrän tämän tänne file-loopiin. Ja nyt mä laitan tähän viiveen. Ja mä oon nyt includannut semmosen viivekirjasto, että mä pystyn käyttämään tätä delay ms. Laitetaan 500 millisekuntia.
Ja nyt se pitäisi laittaa taas pois päältä se ledi. Nyt mä saan sen pois päältä, kun mä kirjoitan tänne PS13 ykkösen. No sitten taas viive. Eli nyt sen pitäisi liikuttaa sitä. Joo, siellähän tuo alkoi liikkumaan. No niin, ja nyt moni, joka on tehnyt Arduinolla koodia, niin nyt varmaan sanoo, että minkä takia mun pitää kirjoittaa tämmösiä ihme GPIOP:tä, että enkö mä vois vaan kirjoittaa samalla lailla kuin Arduinossa, eli oliko se jotenkin näin, että digital rite, ja sitten 13 ja high tai low. Ja tässä on nyt kyse siitä, että se Arduino tekee ihan samaa mitä tämäkin. Eli sekin käpistelee näitä rekistereitä, mutta siihen päälle on vaan tehty tämmönen selväkielisempi tämmönen funktio. Tämä rekisterien kirjoittelu on tällaista ihan ruohonjuuritason koodia. Ja ei tällaista normaalisti kannata tehdäkään, mutta minä nyt näin esimerkkinä teen tämän, niin tässä pitäisi havainnollistua aika hyvin, että miten pystyy ohjaamaan kontrolleria. Ja nyt se on vaan kirjoittamisesta kiinni, että mä voin tehdä itse tällaisen digital write-funktion tähän. Eli tässä on nyt mun oma digital write, paitsi tähän nyt ei voi syöttää sitä pinniä, kun tämä on nyt kovaa koodattu sille 13 pinnille. Sitten mä sanon tähän vielä, että define high 1 ja define low 0. Ja nyt mä voin kirjoittaa tänne, että digital write low ja high. Ja liikkuu ihan samalla tavalla. Ja tässä on yksi ydinasia koodaamisessa, että tehdään tämmöisiä paketoidaan tämmöisiä asioita omiin funktioihin. Ja sitten näitä funktioita voidaan kutsua tällä muualla. Niin sitten saadaan tehtyä monimutkaisia asioita parilla rivillä. Mutta tosiaan se Arduinokin toimii tällä tavalla, että siellä kirjoitetaan näitä rekistereitä, mutta se on vaan piilotettu sinne niiden kirjastokoodien alle. Siihen on tehty valmiiksi helppokäyttöiset kirjastot, niin ei tarvitse tämmöisiä kurujuttuja miettiä. Ja minä nyt en käytä sitä Arduinoa, kun sehän on liian helppoa. Kyllä se eksperttien pitää tehdä aina omalla tavalla. Joo, ja alkaa tuo vuosikin tuossa vaihtua, niin jatketaanpa koodaamista ensi vuonna. Kiitos kun katsoit tämän kertaisen erikoispajan jakso, ja seuraavassa jaksossa olisi tarkoitus koodata vähän lisää, vaikka en tiedä kuinka moni tuota jakso katsoo. Mä näytän vielä, että miten mä koodaan tuohon sen virraohjauksen ja ehkä jotakin muuta. Ja sitten katsotaan, että mitä osia sitten jarrupenkistä vielä puuttuu. Projektin aikataulu on ylittynyt kaksinkertaisesti, mutta sanotaanko näin, että on tyytyväinen, jos se tulee valmiiksi. Kiitoksia paljon seuraajille ja ensi kertaa.